Hirvasarvi ehkä puhkassa. Tehdään hätäsiirto. Sut löydettiin tuupertuneena puistosta ja ohikulkija oli soittanut ambulanssi. Kaikki on hyvin. Kaikki on ohi. Sä et voi tehdä tätä! Sä oot syönyt sijaan tai ihmisen ulostetta. Hei, tää ei nyt sovi. Teki sullekin hyvää! Noniin! Jumala koetteli mua viime hetkellä ja mä sorruin. Koska sä oot viimeksi kysynyt, että miten sun alaiset jaksaa? Mitä tänne kuuluu? Mitä? Oot sä hullu? Ehkä, mut mulla ei oo muita vaihtoehtoja. Poliisit on täällä. Poliisit? Joo, ne haluaisi tuttaa sua. Sä taidat viihtyä Rasmuksen seurassa. Oot sä ihan sekas? Ei mun pitänyt. Mikä sua vaivaa? Mä oon raskaana. Nyt ei oo kyse mistään operaatiosta tai yhdestä suorituksesta. Et sä luota muun? Koko Jarin autoa on naarmutettu. Mulla ei mitään tekemistä sen asian kanssa. Uskot mä? Ja mä yritän hallita mun tunteitani. Ja mä toivon, että sä uskot sen. Mitä sun kanssa kaikki on jotenkin niin kevyttä elämää? Olisit oikein. Mä haluun, että asiat muuttuu. Voinko nähdä Jesper Adlercreutzin? Mä ajattelin, että tää lapsiasia olisi ollut sille joku päähänpisto. Ehkä se olisi vaan biologinen kello. Itelle sitä voi käydä mitä tahansa, mutta kun kyseessä oma poika, niin se on sellainen isän vaisto. Mä oon täysin umpi rakastunut sua. Eikö sitä sanota, että suurinta rakkautta on antaa toisen mennä? Hei. Mun täytyy mennä. Älä mene. Älä mene. Mä menen. Tervetuloa.